Nikola, Joo. lauletaan se tunnari. Se sopii tähän. Joo, tää on tosi hyvä. No niin. Se on täällä. Se on täällä. Se on täällä. Se on täällä. Stop drunk. Be on time. Hyvät naiset ja herrat, oikein paljon tervetuloa DTM:ään! Mä näen nyt edessäni 9 kaunista kilpailijaa. On aika jälleen karsia. Ja nyt vain 8 teistä kilpailijoista voi jatkaa kisassa, kuka on DTM:n seuraava Next Top juoppo. On aika esitellä meidän palkinnot. Kisan voittaja saa vuoden mittaisen työsopimuksen ravintola DTM:n paidattomana blokkarina, 10 drinkkilippua sekä halvimman mahdollisen skumpan. Eikä siinä vielä kaikki, sillä voittaja saa myöskin vuoden mittaisen VIPin ravintola DTM:ään, joka käy sunnuntai-iltaisin 6 ja 9 välillä. Mulla on taskussani nyt 8 drinkkilippua. Sen kilpailijan, joka esittää drinkkilippua, on välittömästi haettava takkinsa narikasta ja poistuttava ravintolastani. Köntsä. Ragnar. Vaikka sun puheessa on välillä aika takeltelevaa, ja sun jutuistas on mahdotonta saada selvää, sä olet silti muotitietoisuudellasi ja erityisesti blogillasi osoittanut, että sä kuulut huippujuoppojen kastiin. Sä olet Ragnar jatkossa. En mä tiedä. Mä oon ehkä jotain kiitollinen tai sillä jotain tyyliä sellaista tai niinku, et siistiä tai jotain. Henna ja Antti. Onneksi olkoon. Tekin olette edelleen jatkossa. Joo, siis DTM-vessat onkin ainoa paikka, missä me ollaan duunattu toisiimme sillä lailla. Mut me ollaankin 10-kerhossa. Aina kun me tehdään sitä, niin Antti antaa mulle 10. Jarkko, mä luulen, että sussa on talenttia vielä vetää tää ilta loppuun asti meidän kanssa. Otat sitten meidän henkilökunnan kanssa saman taksin. Sä olet edelleen jatkossa. Kyllä. Step up it. Tekin olette jatkossa. Yeah! Step up! Alright! Get into the groove! Vappu, sun on vähän tulevaisuudessa vähennettävä tuota sun sähläämistä ja keskityttävä enemmän vähän juomiseen. Onko selvää? Ole hyvä. Elikkä tilanne on nyt oikein kutkuttava. Varmaa on siis se, että Jarkko ja Stepapit ovat jatkossa. Vieläkö sä haluat näitä muita nähdä täältä örveltämässä, turveltamassa pitkin DTM:n käytäviä? Nyt on sun aika siis käyttää ääntä. Turha tulla sitten jälkeenpäin toreilla ja turuilla sitten selittämään, että väärä ihminen nyt putosi se. Nyt on ääni sulla. Käytä siis sitä. Mutta hei, mulla on nyt tää drinkkilippu. Mä en nyt tiedä mitä mä tekäsin. Mä oon aivan sekaisin täällä pitkin DTM, että tilaisinko mä täällä niinku soodan vai vodka-soodan vai tilaisinko mä täällä lonkeron vai tilaisinko mä viskin tällä. Mä en tiedä, mutta mulla on täällä nyt vieressä perheohjelmasta tuttu reikä sun perseessäs Marikakko. Tässä tulee seinä. Nyt ollaan sitten taas seiskassa. Voi vittu saatana! Vittu näitä ämmiä! Nää on niin vitun kännissä taas täällä näin. Tää on ihan normisetti. Mikä on normisetti? Mikä on normisetti? Hei saatana! Mä oon kännissä. Olet edelleen jatkossa. Eikä! Onko? Jatkossa eikä! Kristall ja Nikola, astukaa eteenpäin. Te seisotte molemmat siinä täysin eri syistä. Kristall,
Sä olet kuin loputon kaivo. Suhun upaa jekkua niin paljon, että mä en ole täysin 100% varma, onko meidän ravintolalla varaa pitää sua täällä koko loppuiltaa. Mähän olen kuitenkin luonut sun laulajan urasikin. Nikola, sä seisot nyt edessäni aivan eri syistä. Sut on nimittäin hetki sitten nähty tuossa naapurin pizzeriassa vetämässä kebappia ja kanaa. Perhepizzan kerran. Tässä kisassa DTM:n seuraava Next Top juoppo jatkaa Crystal Snow! Siellä maalaisjuntti! Siellä kaadat laitoja mun päälle! Siellä näkee, että on niin perkele maalaisjuntti! Helvetti! Kakapää! Nikola, sun tiesi tässä kisassa päättyy nyt tähän. Sun on nyt poistuttava ravintolasta. Sitä ennen kuitenkin kerro meille, kenen sun mielestä pitäisi voittaa DTM:n seuraava Next Top. En kenenkään. Mä oon jatkoilla.